Olen Pentti Arajärvi ja olen ollut politiikassa 50 vuotta. Lähdin siihen mukaan, koska halusin vaikuttaa paremman maailman ja paremman tulevaisuuden puolesta. Ajankohtaista on tällä hetkellä esimerkiksi terveyspalvelujen jonojen lyhentäminen ja siten paremman terveydenhuollon, perusterveydenhuollon takaaminen kaupunkilaisille. Mitään ei valtuustossa saada yksin aikaan. Se on aina yhteistoimintaa. Toivottavasti olen onnistunut tekemään joitakin aloitteita, joita ryhmä on sitten ajanut ja jotkut on saatu läpikin. Hyvä Helsinki on asukkaat huomioon ottava, hauska, toimiva, oikeudenmukaisia palveluja tuottava. Yleisesti ottaen parempi maailma.